Hui. You are alive. Oi, mikä se oli? Räjähti vaan jotain. Accident! Mitä? En oikein osu. Otan ne vihollinen. Nap! Jääkaappi tuli! Ai! Ei voi olla totta. Osaan. Ne ei mennä saada mua tuolla talossa hengille. Mä vaan lyön lapiolla niitä päähän koko ajan. Ei vitsi, törmäsi. Äijä tippuu. Kuka? Voi paska. Tullut tänne vai? Kyllä. Okei. Ai! Ei! Pärskele! Mihin se meni? Meni tänne. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Oi, vitsi mä säikähdin. Mä kuulin sen Samarin hevosen hirnumisen, mut mä en... Oi, vitsi mä säikähdin. Oi, kaas. Hei! Ei vitsi. Hei, mitä ihmettä? Mä pistän naamarin päähän, mut se naamari ei näe mun päässä, mut se on mun päässä kuitenkin. Jappa tullaa. Ai. Mä samaan törmäsin savupiippuun. Niin. Oi! Mitä? Se on mun edessä suoraan. Oh no. No! Mä kärjistin, mä pääsin tästä mihinkään. Ei. Mä selvisin! Ei voi olla totta, että mä selvisin tosta. Anzai! Mitä se on? Ei, mä kuolen! En kuole. Ei! Heitä se! Ei! En ehtinyt. Täh? Osu se sittenkin! Putos mun kädestä silloin kuolla se tankkia ja sen päällekkäin. Ei, älä pysähdy hevonen. Vitsi. Ei, hei, mä tapoin tommosen rautanaamiomiehen tällä hevosen sapelilla. Hei, mä näen tuon hevosen, mä tuon hevostaistelu, hevonen vastaan joku. Ei osunut. Ihaa. Ei, jes mä sain sen. Perus sit. Tulee joo, tulee joo. Pomperi käytyy.
Lol, ei siis ammua tosta. Ai. Tulee yli. Hei, hevonen. Joo, ja tuolla ylä... Kuoli. Yläpalalla on assault. Takana. Heppa, tuolla on päällä. Vattappa tuot päällä. Siellä on assault. Oikein. Mä laitoin siihen, räjähtääkö? Ei, räjähtääkö? Räjähtääkö? Menkää nyt siihen. Jes, just meni siihen joku. Hei, no tossa kukkuleva siinä. Ai, päästä kiinni tonne katto. Oli kova granaatti, kun mun pää jäi tohon kattoon, tohon kiitto. Joku herätti mut henkiin, kun mä roikuin katossa. Älä. Ai. Mitä? Fortress Mitä? Vähän ampu kaukaa. Fortress Gunilla tuolta asti. Ui. Tämä on varmasti hyvä suunnitelma. On se siinä, ei nekään varmaan näe mikään. Minä menen. Pitää pois. No kuule. Mä en pääse. Kukaan ei pääse. Mä oon tässä vieressä. Nyt kun mä näkisin. Ei. Oh no. Nyt kun lentää koko ajan sieltä kaasua ja granaattia vaikka mitä. Ei vitsi, mä kuolen. Ois pitänyt mennä siis. Mä olisin kuollut joka tapauksessa. Mä tulin sun perässä. Jaha, oli siinä. Niin joo, se oli se joo, pommikone. Eiku attack plane oli. Paha paikka, kun ei voi mennä ulos piiloon, eikä voi mennä sisällä piiloon. Kuoli joka tapauksessa. Sisälle pitäisi päästä. Ah, no niin, oli siinä. We have taken objective Edward. Objective Edward.